kiinteistön välitysasioissa lähestyy teitä täältä Turun sataman tuntumasta. Nyt on tarjolla kertakaikkiaan fantastinen vuokrakohde, upea arvokiinteistö oman puiston laidalla. Tässä kohteessa on neliöitä ja näyttäviä tilaratkaisuja. Ja mikä parasta, kohteeseen me pääsee jälleen tutustumaan. Tervetuloa ihastumaan Turun linnan juhlatiloihin. Näissä tiloissa vietät päiväsi kuin oikea kuninkaallinen. Pikkuiseen parempaa päälle ja komeammat kattaukset, juhlahetki on täydellinen.